Tsädää, mulla ei ole enää ripsien pidennyksiä. Rauha heidän muistolleen. Nyt laitetaan jotain tämmöstä Maijan vanhaa ripsiväriä. Joku taivat, ei muista milloin viimeksi olisi käyttänyt. Heräsin siis vähän pahan näköisenä ja siis mä tiesin, että on tulos. Mulla on tullut aiemminkin allergia ripsistä, mutta koska mä olin niin itsepäinen ja mä pelkäsin miltä mä näytän ilman ripsiä, niin mä en suostunut lopettaa niiden ottamista. Siis eihän näitä näy. Ei siis ihan hirveet. Mulla oli 16 millimetriä pitkät ripsien videosta, nyt mulla on nää. Mutta olen joku clean girl yhtäkkiä ja en tykkää. Haluun takaisin, mutta en voi enää ottaa, koska olen siis allerginen. Mä näytän jotenkin turhan viattomalta. Näytän taas siltä, että pyydän anteeksi, että olen olemassa ja en halua pyytää. Näin kun mulle tehtiin se poisto, niin se oli aika rajua. Mua sattui se niin paljon, niin mä en olisi tänään saanut todellakaan tunkea näihin mitään. Mutta mä olen tässä menossa ystäväni Millun 30-sille, niin en mä sinne lähes ilman meikkiä. Mä oon siis oikeesti riskialtis ihminen. Mulle kyllä sanottiin, että nyt pois nää, että sulla on siis allergia, mutta mähän en sitä usko ennen kuin homma oli tosi paha. Sitten vaan mennään. Ei voi mitään. En ole ehkä niin lyömätön enää. Joutuu vaihtamaan liigaa. Noniin. Kyllä tää menee läpi. On se nyt mentävä. Nyt me lähdetään Millun synttäreille. Mennään. No on se vähän väsyneen näkö.